No mä aloin alun perin, kun mulla oli yksi friend, joka asui mun vieressä, sai kitaraa. Mä olin 11, niin sitten mä kiinnostin, että munkin on pakko saada kitara. Sitten mä kävin soittamaan. Musta tuli ihan hullu, mä soitin vuorokauden ympäri. Nyt se on niinku tullut elämäntavaksi, se on mun ammatti. Ja bändeissä mä oon soittanut mitä 6 vuotta tässä. Mites ne on niinku tulevaa? Tulevaa? No, mä tähtää ylemmäs ja ylemmäs.